Tervetuloa Coloradoon. Tänään ollaan täällä Coloradon osavaltiossa Monte Rosessa. Täältä pitäisi lähteä kulkemaan tonne New Mexicoon Farmingtoniin, viedä pieni kuorma. Niin kuin peilistä näkyy, niin meillä on tollain tuplaperäkärry vedossa tällaista maa-ainesta. Tästä lähdetään nyt tehtaan pihasta. Tai mikä tää nyt ei tää mikään tehdas on, mutta joku louhimohan tää on. Niin täältä lähdetään tätä hiekkatietä pitkin kohti New Mexicoa. Mennään tosta $1 000 000 valtatietä pitkin. Se on kuulotietojen mukaan aika hieno pätkä, eli tällainen maisemareittiajelu tänään. Tää hiekkatie, mitä nyt ajetaan, niin tää on aika heikos hapessa ja tätä on joku 4-5 kilometriä tässä, niin otetaan tää alku vähän hitaammin ja sit päästään tonne asfalttitielle onneksi, että tää nopeasti lyö, niin kuin näette varmaan, niin hytti heiluu jonkun verran. Tuossa menee hieno puro, laskee tuolta vuorilta ja menee tonne alas. Tänne ajettiin sellaisen pienen kylän lävitse. Mutta joo, tästä nyt hetki joudutaan hissuttelemaan tätä hiekkatietä pitkin. Tässä ei tosissaan uskalla paljon, vaikka nopeusrajoitus näyttää 25, niin se ei oikein ole mahdollinen. Tää on sen verran pahassa kunnossa tää tie, niin kuin näette peilistäkin tällä hetkellä, niin noi takana olevat vaunut hyppii aika paljon. Mikäs täällä on joku tullut kattelemaan? Joku seisoskelee ja kattelee maisemia tossa. Kiikaroi jotain lintuja bongailee. Tässä on hieno tällainen kallio on louhittu tätä tietä. On jäänyt tällainen uloke tähän kallioon. Tai ei välttämättä jäänyt, vaan ehkä jätetty, näyttää peilistä aika makeelle. Ja kuten näkyy, niin eessä on maisema on komea. Tää on varmastikin yksi lempiosavaltioista tää Colorado itsellä ainakin, en tiedä. No ehkä Texas tulee siinä hyvänä kakkosena, mutta odotellaan mitä osavaltioita vielä saadaan ja miltä ne näyttää, mitä extra ja spessua siellä sitten tuo noi uudet päivitykset ja kartat. Jos joku on muuta mieltä, että mikä on oma lempiosavaltio, niin toki voi heittää kommentin tonne alas ja kertoa, että mikä osavaltio ja minkä takia. Itse tykkään Coloradossa. Täällä on nämä maisemat on hienot ja täällä on nämä kuormanhakupaikat on vähän juurikin tällaisia spesiaalimpia. Meillä näyttää navigaattori, että meillä on tuolla jotain spotteja, missä voidaan katsella maisemia, niin meillä on sen verran hyvin aikaa tässä, kun ei ole mikään ihan pikahätäkeikka, niin voidaan hyvin katsella vähän maisemia. Mut sellaista. Nyt taitellaan vielä tää tästä tohon ja nyt aletaan olemaan asfalttitiellä. Ei tää kovin pitkin, on tää vähän tällaista. Noin.
sanoin siitä tien huodosta kunnosta, niin johan se tässä viime metreillä sitten alkoi näyttämään. Sen ei mennäkään tuohon kollegan eteen vielä, otellaan se. Ei tuu tuolta oikealta, ei tuu ketään, niin no ehkä mä tolle alahan tulla nyt. Itse asiassa tuolla vasemmalla nyt näkyy se kylä, mistä mä aikaisemmin puhuin, eli ton pienen kaupungin kautta kylän läpi tänne piti ajaa. Oli hieno paikka. Jonkun sorttinen mäki, kun joutuu ottaa ihan kaikki irti autosta, mitä sanoo tienviitta. Joo, jyrkkiä pudotuksia ja jyrkkiä mutkia sekä nousukulmat on aika isoja. Se on. Tässä nyt vissiin jonkun aikaa kiivetään. Me mennään tämän vasemmalla olevan nyppylän ylitte. Pitäisikö meidän ottaa tähän nopea stoppi ja katsoa, että miltä täällä näyttää. Otetaan tuohon. Viedään reilusti koko parkkipaikka. Meillä on sen verran aikaa nyt kun tässä kerran ollaan, niin katsellaan vähän videoita. Komealtahan siellä näytti. Ei siitä mihinkä pääse. Pitäisikö meidän ottaa tässä kohtaa thumbnail-kuva? No ja sitten lähdetään jatkamaan. Lasketaan. Ei sieltä tuu ketään. Lyödään tosta kuitenkin vilkkua päälle. Jos täällä on vissiin jonkun sorttisia maa- tai lumivyörä. Vai olikohan tuo portti tätä tunnelia varten? Jaha. Edessäpäin on poliiseja. Komeat on kyllä maisemat. Niin kuin tuossa videollakin jo näkyi, niin maisemista ei jättää ajelu kiinni, ettei tästä konttorilta olisi hienot maisemat. On täällä vissiin luntakin jossain kohti tulossa, kun nämä aurauskepit on näin valtavan korkeita. Ei muuta selitystä en niille keksi, että tällaisia 2,5 metrisiä aurausviittoja. Siinähän on kollegalla pirteän värisenä tällainen Volvo. Tonne ei saa mennä kun nelivedoilla. Lähtee joku vissiin jyrkemmän oloinen reitti. Tää nopeusrajoitus kyllä nyt pääs mut yllättämään, että täällä on 25 mailia tunnissa nopeusrajoitus. Ei toki tällä
Yhdistelmällä se ei haittaa mitään, mutta jos ois vaikka jollain moottoripyörällä tai vähänkään sporttisemmalla autolla, niin kyllä tällaisella tiellä voisi tulla se fiilis. No siinähän ne poliisit olikin. Niin vois tulla sellainen fiilis, että vois ehkä painaa kaasun suht syvälle tai kahvan aika taka-asentoon. Mukavaa näköistä reittiä. Mikä tuolla? Tuolla on joku UTV-porukka. Elikkä ne on just sillä reitillä, mikä äsken oli, että missä oli. Toikin voisi olla kyllä makeeta puuhaa noilla UTV:llä rällästää oikein kunnolla tollasella mettätiellä. Varsinkin näissä maisemissa. No onneksi ei ole mikään tripla perässä, kun joutuu jo näillä kahdellakin ottamaan aika leveän linjan, niin tähän vielä yksi tonne perään, niin siinähän sitä olisi. Täällä on ihan joku ruuhka-aika. Väkeä on niin vietävästi väylällä, että aika mutkikkaalta tää näyttää vielä eteenkin päin tämä reitti meillä. Täällä ei varmaan paljon tarvi kaasupoljinta käyttää, kun täältä lähdetään alaspäin tulemaan. Veikkaan, että tulee ihan omalla painollaan, kun tässä ollaan nyt jo näin pitkään kiivetty jo ylöspäin. Niin jotain pieniä töyssyjä tiessä. Joo, kyllä tää olisi henkilöautolla. Tai sillä moottoripyörällä kyllä. Ei tää tälläkään huono hommaa. Okei, taas on poliiseja jossain, mutta tässä kerkiää. Onpa nyt reikänen tää tie. Tällä kerkii katsella tosiaan näitä maisemia vähän kivemmin tässä ajaessa. Maisemat on kyllä. Red Mountain Mining Overlook, eli siellä on joku näköalatasanne. Mitäs kello on? Kyllä me siellä vielä keritään käydä. Se on vissiinkin tästä. Joo, mennään ton jeepin perässä. Vähän nyt yhdistellään tällaista työ- ja huvimatkaa tässä. No tää ei tän pidemmälle mennytkään. Tos menee joku ihan vanha louhoslinja menee tos oikealla. On täälläkin porukkaa ottamassa selfieitä ja on joku vanha kaivoskylä. Siinä on vähän vanhempaa rakennusta. Kaikissa levytikkunoissa. Kaivostoiminta taitaa olla unohdettu täällä jo. Kovin valvottu on tämä tie. Toki ymmärrän. Durango. Se on tossa matkalla. Toi taisi olla muuten joku
salainen tie tai joku tollanen toi, kun toi tuli tällaisella keltaisella katkoviivalla toi meidän Overlook tonne näkyville. Pahimmat mutkapätkät taitaa olla nyt selätetty, kun tai nopeus nousi 45 mailia tunnissa. Joo, ja allahan meillä on Volvo VNL. Tää viimeisin malli. 4300 mailia tällä kerinnyt ajella. Olen kyllä pitänyt. Ei huonoa. Huonoa sanottavaa laisinkaan tästä rekasta. Eihän tässä sellaista räyhettä ja rätkettä on niinku Kenwortheissa ja muissa, mutta on tässä sentään nokka. Et ei nyt sentään ihan mikään Euro-Volvo. Mutta ihan mukava peli ajella. Tosta ei oo vaan tietoa, että miten tässä toimii toi. Kokeillaan. Vähän häsmäsen tuntunen nyt on automaattilaatikon kanssa toi. Mutta pidetään se nyt päällä, niin ei tarvi polttaa jarruja tässä alamäessä. No on siellä kuitenkin runway track ramppikin tulossa, että jos ne jarrut pettää, niin johonkin hiekkakasaa pääsee. Ei, tää on mahdoton tämä jarrusysteemi nyt tän automaattilootan kanssa, mutta mikäs kun nämä uudet rekat on kaikki tuppaa näitä automaatteja olemaan, niin niillä on mentävä. Koitetaan vähän naputella tosta tehoa pienemmälle, onko se yhtään hillitympi. Ei, kyllä se pomputtaa tuossa automaattilaatikossa noita vaihteita niin villisti, että siihen me ei nyt ruveta. Pidetääs me tää vasen kaista. Paikallinen perhe 3 sukupolvessa pitänyt tuota motellia. Taitaa olla ihan hyvä motelli, kun niin pitkin kestänyt. En tiedä, onko vähän kettumainen liike olla tällä rekalla tässä vasemmalla kaistalla, mutta kun emme oikeallakaan oltu kääntymässä, niin ajattelin, että ei tässä nyt mahdotonta rikosta tehdä, jos ollaan tässä vähän vikkelämmällä kaistalla. Tosta olisi saattanut mennä joku oikoreitti tonne, mistä me käännytään muuten tuolta vasta. Toivon mukaan joku kääntyy tonne oikealle. Mä en tajunnut katsoa navigaattorista, että toi on meidän risteys tossa. Toi
Käänty ainakin. Nyt näyttää vähän hiljaisemmalta noitten kääntyvien kanssa. No, ton punaisen auto eteen tai taakke. Onko se tulossa vai nyt jääkö se tohon? Tuli se sieltä. Tää on tällainen pieni kaupunki, tää Durango näemmä. Näytti siltä, että stumppasko nyt kaikki nämä autonsa tähän. Vihreät palaa ja jengiä ei eikä nyt kellään täällä on manuaaliauto, että toi stumppaaminen on mahdollista edes. Niin, joku pieni kaupunki näyttää tää Durango olevan, että täällä on kuitenkin jonnin verran tuollaista teollisuuttakin näyttäisi olevan. Joku isompi, siinä oli pari Harleyta. Taas pikkusen kauempaa. On meillä vielä sen verran ainettakin, ettei ole tarvetta tohon pysähtyä tankkaamaan. Siinä tulee D-Capillä matala ja lyhyt. Silläkin on ihan saletti, että kun mä kurkkaan tonne sivulle päin pidemmäksi aikaa, niin valot vaihtuu. Joko meillä on jerkkua enemmän tai sit sillä on painoa paljon enempi kuin meillä, mutta mennään tästä. Jahas, taas pysähytään. Tää kaupunki ei taida tuntea käsitettä vihreä aalto. Täällä joutuu pysähtymään jokaisiin valoihin näemmä. Ja sitten mennään. Totta kai meillä on tölkki kokista tuolla. Matka juomaks. Vihreät valot. Kävipä nyt löytyi jo 2 peräkkäiset valot, mistä pääsi ajamaan oikein. Tämähän. Oi, mitäs toi kollega meinaa tulla kylkeen tuolta tolla Daycruiserilla. Mitenkään se nyt selviytyy, paljon lähtee kyljistä kun se tulee. Nyt se onneksi kääntyy tonne vasemmalle. Ja se veti hätärit siihen. Okei. Se teki tollasen stuntin tähän kohtaan. Eipä siinä. Ja se meininki näyttikin vähän siltä jo tuossa aikaisemmin, että ei hyvältä näytä. Katsotaan vähän ikkunasta. Ei, no meillä vaihtuu just valot, mutta kun päästään liikkeelle, niin mä kuikkaan tosta. Joo, siihen se jäi. No, se oli hänen ratkaisunsa. LA-puhelin varottelee, täällä on. Kai nyt luulisin, että tää on mikään mahdoton liikennepäiväkään. Kello alkaa olemaan 6:45 illalla, niin ei täällä nyt ainakaan niin hirveä rush houri oo, että toki tää tuntuu pitkältä, kun näissä jokaisissa valoissa saa seisoskella. Että taitaa olla ainoat kulkijat tulos täältä meidän suunnasta. Kohti etelää.
päästään puikkasemaan kohta tältä tieltä pois, niin luulis, että noi liikennevalot loppuu. En usko, että tuolla pienemmällä tiellä paljon liikennevaloja on. Pääsee taas niinku, aha, ja heti. No mut siinä onkin jo kyltti Farmingtoniin. Meidän ei tarvikaan noista valoista välittää. Mitäs tuolta ei kerinnyt kukaan tulemaan vielä, niin sit me hyökätään tänne. Copy the mail. 60 mailia. Joo, nyt alkaa tie muuttuu isommaksi. Siinä on joku karja-aitaus, hirveä määrä karjaa. Aletaan olemaan kohta varmaan New Mexicon. No niin, no, kohta siinä on kyltti, että tervetuloa New Mexicoon. Näin se osavaltio vaihtui. On sitä mäkeä ja nyppylää näemään vielä täälläkin, mutta ei ihan niin jylhiä maisemia kuin tuossa alkumatkasta. Jaha, sit tippuu nopeusrajoitus jo 4-vitoseen. Tullaan jollekin tällaiselle. Aha, 30. Saa jotain pientä teollisuutta näemmä. Koittakaahan nyt liikehdöidä sinne itsenneni. Pääsee täältä itsekin tonne. Taas tohon kohtaan. Meinas tulla. Pien kolari piti lyödä tosta vähän ovea pienemmälle, kun koira alkoi huutamaan. En tiedä, onko tää jo joku Farmingtonin esikaupunkialue vai onko tää joku pieni oma paikkansa. Niin kyllä tää oli jo Farmingtonin jotain esikaupunkialuetta. Tuolla punaiset just vaihtu tonne eelle. Nyt taitaa olla niin kaukana toi, että ihan ei. No siinähän on State Patrol. Onks tuolla? On siellä Volvo-liike. No, eipä paljon tarvi mihinkään huoltoon mennä, kun 4411 mailia mittarissa, niin ei tarvi vielä paljon murehtia. Muuta kuin siitä, että kuski ei kattelis maisemia ja olisi hereillä, kun valot vaihtuu. Täällähän alkaa sitten taas olemaan jo liikennettä oikein kunnolla. Mitä ihmettä, mihin kaikki on menossa, kun tuolta vastaan ei tule niin kuin nimeksikään porukkaa.
Nyt meidän pitäisi saada toi vasemmanpuoleinen kaista tuolla. Tän risteyksen jälkeen toki jos menis tosta kääntyis oikealle ja sitten tonne vasemmalle, niin pääsis ton isomman kadun kautta, mutta no, sama patua. Kyllä meille tuolta aina joku väli löytyy, mihkä mennä. Joku noista jää punaisia kuitenkin. San Juan, tää on joku joki, kyllä. Olisiko se meidän ruutu sitten tässä tän Citymaasturin takana? Kyllä, kiitos, kiitos. No tämähän on kähvelästi sitten tässä tää meidän koko yhdistelmä tukkii tän vasemmalle kääntyvien kaista. Noni, no. Eipä se mitään, kun on kääntyvien kaista näin lyhyt, niin tässähän se on silloin oltava. Konttiliikennettä on jonkun verran. Oak Harbor. Onks tässä muka... Tää on niin sisämaassa kuin tää voi vaan olla, että... Ei täällä ainakaan mitään... No ehkä täällä joku junaterminaali on, mihkä tulee konttitavaraa, mutta... Ei kai nyt tänne muuten konteilla paljon tuu. Jaa, tässä on taas tää sama San Juan joki, se tekee aikamoisia kiappauksia täällä. Ja onko tässä on itse asiassa jossain meidän... Tuollahan se näkyykin. Meidän kärryn pudotuspaikka on täällä. Jaa, tää onkin tällainen... Tähän suoraan vaan selvä homma. Jätetään tämä tänne, meikä et siinä mitään. Paluukuormana näissä sais näemmä jonkun puskutraktori johonkin, veikkaisin tosta lavetista, mikä on tossa edellä. Siitä käsijarru päälle ja painoipa komeasti väärään nappulaa. Sehän olisi siinä tämänkertainen nopea pyrähdys maisemareitillä. Eihän siinä muuta kuin sitten otetaan seuraavaa kertaa ja uudet maisemat. Kiitoksia ja se on moro.